Ikaalisissa on tehty pitkäjänteisesti ja tuloksellisesti sosiaali- ja terveyspalvelujen kehittämistyötä. On opeteltu ja opittu niin lääkerobottien käyttöä, etähoivaa, etälääkäripalveluja, sairaanhoitajan vastaanottokäyntejä kuin sote-työparin yhteisvastaanottoja. Samanaikaisesti digitaalisia palveluja edistettäessä on huomioitu fakta, joka tässä nykyisessä valmistelussa vaikuttaa unohtuvan. Kaikilla ei ole mahdollista käyttää digitaalisia palveluja. On myös paljon tilanteita, jolloin digitaaliset palvelut eivät ole vaihtoehto, vaan tarvitaan fyysinen vastaanotto, erityisesti ikäihmisten ja paljon palveluita tarvitsevien kohdalla. Moniammatillisen hyvän yhteistyön tuloksena Ikaalisissa on ollut jo pitkään tavoitteen mukainen Pirkanmaan ensimmäinen sote-keskus, jota monelle alueelle vasta suunnitellaan. Tuloksia mittaamalla toimintaa on kehitetty jatkuvasti. Toiminnan laatu näkyy muun muassa vastaanottokäyntien vähenemisenä. Yhdellä käynnillä, yhden luukun periaatteella, moniammatillisella yhteistyöllä sote-palveluja tarvitseva ihminen on saanut avun nopeasti, luotettavasti ja kustannustehokkaasti. Toimivalla palvelumallilla on myös vähennetty erikoissairaanhoidon tarvetta ja kustannuksia. Ikaalisten kaupunki on vastuullisesti huolehtinut siitä, että tilat, joissa sosiaali- ja terveyspalveluita tuotetaan, ovat erinomaisessa kunnossa, kuten Pirhan palveluverkkoselvityksessä myös todetaan. Tilat ovat myös monikäyttöiset ja muunneltavissa. Sairaalapaikkoja pystytään nostamaan ilman investointeja 60, kohtuullisen pienellä investoinnilla 90. On järjenvastaista, että palveluja toimivissa, parhaassa kunnossa olevissa ja helposti muunneltavissa tiloissa ollaan nyt lakkauttamassa. Pirhan tulevaisuuden investointitarpeet ovat merkittävät myös kiinteistöjen osalta. On mahdotonta nähdä, että tällä esitetyllä ratkaisulla saavutettaisiin kustannussäästöjä. Ikaalisten alueella Pirhan tuottamien sosiaali- ja terveyspalvelujen parissa työskentelee noin 160 henkilöä. Lisäksi Ikaalisissa työskentelee noin 160 muuta sote-alan ammattilaista yksityisillä palvelutuottajilla. Koskaan aiemmin, ennen kuin tämän vuoden alusta, henkilöstön saatavuus ei ole noussut esteeksi laadukkaiden palvelujen tuottamiseksi Ikaalisissa. On totta, että sosiaali- ja terveysalan työntekijöistä on pulaa koko maassa. Mutta syystä tai toisesta siirryttäessä hyvinvointialueisiin ongelma tuntuu räjähtäneen. On syytä ryhtyä niin Pirkanmaalla kuin koko maassa toimenpiteisiin, joissa työntekijöiden veto- ja pitovoimaan kiinnitetään erityistä huomiota, jotta emme joudu enää nykyistä pahempaan kierteeseen, jossa palveluja lakkautetaan sen vuoksi, että työntekijöitä ei saada. Meillä Ikaalisissa on vahva toisen asteen koulutus, jossa koulutetaan muun muassa lähihoitajia. Tässä koulukampuksella, jossa tällä hetkellä olemme, opiskelee yli 700 toisen asteen opiskelijaa 100 eri paikkakunnalta. Lakkauttamalla sairaala ja mahdollisesti koko sote-keskus heikennetään myös toisen asteen sote-alan koulutusta, joka tuottaa osaajia muutoinkin työvoimasta kärsivälle alalle. Mahdollinen lakkautuspäätös
heikentäisi myös niiden Ikaalisissa sote-alalla toimivien yksityisten palvelutuottajien toimintaedellytyksiä, jotka ovat aiemmin tehneet tiivistä yhteistyötä Ikaalisten sote-keskuksen kanssa. Lakkautuksella on kielteisiä, elinvoimaa heikentäviä vaikutuksia myös muihin kuin sote-alan yrityksiin. Sen lisäksi, että suunnitellut lakkautukset vaikuttavat palvelujen saatavuuteen, niillä on vaikutusta koko alueen elinvoimaisuuteen. Hyvinvointialueen toiminta rahoitetaan leikkaamalla yhdenvertaisesti kaikkien kuntien verotuloista 12,64% sekä siirtämällä valtionosuuksia hyvinvointialueen palvelutuotantoon. Kuntalaiset eivät kuitenkaan saisi palveluita enää yhdenvertaisesti. Ratkaisuillaan hyvinvointialue asettaa kunnan talouden ja koko elinvoiman vaakalaudalle. Nykyisessä palveluverkon selvitysprosessissa kokonaisvaikutusten arviointi ja kuntien osallistaminen loistaa poissaolollaan. Vastuullisena toimijana Pirhan tulee ottaa huomioon laaja yhteistyö ja perusteellinen vaikuttavuuden arviointi valmistelussa. Vain siten saadaan aikaan taloudellisesti ja toiminnallisesti hyväksyttäviä, kestäviä ratkaisuja. Ikaalisten kaupunki sekä allekirjoittaneet tahot ymmärtävät taloudelliset seikat ja tarpeet kehittää palveluja. Näin on toimittu myös Ikaalisissa, kaupungin vielä vastatessa palvelutuotannosta. Ikaalisten kaupunki on valmis rakentavaan ja avoimeen keskusteluun Ikaalisten palveluista, jotta saavutetaan paras mahdollinen lopputulos. Pirhan strategian mukaisesti henkilöstön ja asukkaiden sekä alueen kuntien osallistaminen takaa paremman lopputuloksen kuin nykyinen salaileva sanelupolitiikka. Sanelu ajaa sekä asukkaat että kunnat puolustamaan sote-palveluitaan kiivaasti, myös Ikaalisissa. Puolustamme palvelujamme laajalla rintamalla, jos tilanne sitä vaatii. Mieluiten haluaisimme saada luottamuksen palautettua toimijoiden välille, uskoen yhteistyöhön ja rakentavaan ratkaisun hakuun kaikille elintärkeissä sote-palveluissa. Tämän kannanoton ovat allekirjoittaneet seuraavat tahot: Ikaalisten kaupunki, Ikaalisten vanhusneuvosto, Ikaalisten yrittäjät ry, MTK Ikaalinen, Ikaalinen seura ry, Jyllinkodit Oy, Ikaalisten eläkkeensaajat ry, Eläkeliiton Ikaalisten yhdistys ry, Keskustan Ikaalisten kunnallisjärjestö, Ikaalisten perussuomalaiset ry, Ikaalisten kokoomus ry, Kyrösjärven kokoomusnaiset ry, Ikaalisten kansalliset seniorit ry, Ikaalisten vihreät ry, Ikaalisten sosiaalidemokraattien kunnallisjärjestö, kristillisdemokraattien Ikaalisten osasto, Riitialan seudun kylät ry, kyläyhdistys Vatulan nykäys ry, Tevaniemen kyläseura ry, Kyrösjärven seudun näkövammaiset ry, MLL Ikaalisten paikallisyhdistys, Super Ikaalisten ammattiosasto 626, Ikaalisten IHL ry 286 sekä Kyrösjärven seudun hengitysyhdistys ry. Kiitoksia.